Kiertää tiimin keskuudessa. Tää on mies oli matkaa saada. Varmaan hauska. Siinä paremmin fiksumpi on kuin Rednex ja Wunderwall. Eikä oo. No niin. Aika pieni. Auto on tuossa vieressä. Päälle voi mäkeä asua. Sitä ei oo mitään. Mä uudan sitä autosta. Joillekin ei vaan alkaa. Eikö se ole meidän vipetön kaikesta paikkaa? Eikö riitä, että hajomaan? Vittu! Mä katselen sulta muun! Tekee munaa! Tekee munaa, voi maksaa! Pidemmän puolesta! Mä meen kyllä! Onko täällä niinku aseellinen? Monta metriä. Muutaman auton. Mä oon silloin metriä. Lapee! Mä sanon Arskalle, jos sä viet. Joo, ei se mitään. Anna takaisin. Tää nyt on kyllä... Sorretaan köyhiä, saatana! Ei, mä en mitään. Mä lasken pari olkia munua siitä. Joo. Tää kuulostaa hyvältä. Mulla on puukko! Se puuhun kiinni. Ei ookaan! Siinä on kirkkovene niin vittu! Pihassa sä! Anna takaan! Anna takaan! Otetaanko sitä vähän rauhoittaa? Anna köyhällä. Anna takaan! Mä otan sun aseen sit. Niin mua menos vittu sossuu! Mä otan aseen. Voit sä olla vaan hiljaa? Ei mitään muuta, ei mitään pahaa hei! Ei oik, eiks niin Hena? Oltiin menos sossuu vaan! Eiks niin? Vittu toi vittu! Kukuakki jätkä tuli tänne vittu! Ruppes nällään mun takkiin vittu! Täällä Kutitteleeko liipo sitä? Me rorratte taas täällä! Helme! Teen pari juustosantilaa ja olotin kevyeen. Sä lähtit tuota. Mä oon lekan poikki, mä haluan ostaa jotain. Hienoja miehiä. Mä menettiin lisää. Joo, lähdet käydään. Onko paperi? Mun lamppu. Onks kerran Ei saatana. Jumalauta! Ile! On ihmisillä jo. Mitäs Lauri? Every time I think that I'm the only one who's lonely, someone calls on me. And every now and then I spend my time at rhyme and verse and curse those falls. Mustalaisia. Ai vittu. Ei siinä kun mankkaadaan. Kyllä. Ei jumalauta.